No niin, iltaa kaikille ja tuli vähän katsottua vanhaa sketsisarjaa Suomi Klassikko 14, Ollaan kuin kotonamme. Siinä on Ritva Valkama ja Pentti Siimes ja Pirkka-Pekka Petelius, sitten on Tom Pöysti, Kari Heiskanen ja sitten on vielä mukana itse Juisen Leskinen, Lere Leskinen itse. Muusikko Juise Leskinen kans näyttelee mukana tässä sarjassa. Juise Leskinen itsekin oli tässä mukana. Niin ei paljon ole muualla ollutkaan, kun tuossa olemme kotona. Ja joo, tässä sitä moni vähän ihmetteli tätä asiaa. Tätä hommaa, tätä juttua. Niin kuin tätä juttua, että kun mä liivasin tän nyt pikaliimalla ton, niin tätä oli moni vähän ihmetellyt, että miksi mä nyt sanon pikaliimattu tämän kahvat tästä, miksi ne on pikaliimattu ja tai kuumaliimattu ja ensiksi pikaliimattu ja sitten kuumaliimattu, siitä on vähän ihmetelty sitten siinä. Mut joo, niin se vaan menee että tässä niin kuin sanottuna taloudessa tai tässä kerrostalo, silloin kun lähdetään siitä liikenteessä, silloin kun tämä kerrostalo tuli niin kuin vuokrakäyttöön Lempäälän kunnalle niin niiden vanhassa sopimuksessa on semmoinen pykälä, missä vuokranantajan ei tarvitse ostaa vuokralaiselle kämppään jääkaappipakastinta, pikkusta jääkaappia, missä on pieni pakasten lokerikko, mikä mulla siellä yksiössä oli. Eikä edes tällaista isoa jääkaappipakasti, pitkää isoa jääkaappipakasta, mikä tässä nyt on tämmöinen iso, tämmöinen pitkä pylväs, tällainen. Tää on Helkaman Made in Finland, Inte Helkama, Made in Finland, Helkama. Niin tällaista jääkaappipakastinta, missä on jääkaappipakastin ja jääkaappi yhdistelemään. Niin tällaista 5/5 päärynäjuomaa, kiitos vaan lahjoittaneiden, mutta niin ei tarvitse niitten sitä hommaa. Tästä on monikin ihmetellyt, että miksi ei vuokraantajan tarvitse sitä vuokralaiselle niin kuin hommata. Vaikka se kuuluisi yleensä, että vuokranantaja hommaa sen jääkaapin vuokralaiselle sitten tommosen jonkunlaisen jääkaapin hommaa, mutta niitten sopimus on niin vanha, niin ne on sitten kun se on niin vanha se niitten sopimus, niin se on, sitten ne on siihen vanhaan, niin sitten menee sillä vanhalla sopimuksella, missä on mustaa valkoisella, niin niitten niin kun menee siihen sopimukseen koko ajan, vetoo siihen sopimukseen, että meillä on sopimus jo tehty kauan aikaa sitten, me verotaan tähän sopimukseen, ne vetoaa siihen sopimukseen, että ei tarvitse niin kun vuokralaiselle ei tarvitse sitä hommata jääkaappisysteemi, että hän joutuu itse sen omasta pussista joutuu kustantamaan sitten sen jääkaappisysteemin. Ja minähän sain käytetyn tommosen jääkaappisysteemin käytettynä, sain sitten hommattua käytettynä, ja se onneksi vielä pelittely aika lailla toi käytetty nyt, kun Juran vessa vielä ettei ole sillain ole vielä mennyt rikki toi jääkaappisysteemi, että juu, sillain, että se on sillain vielä pelittänyt sitten toi homma, että sitten on voinut vielä sitä sitten käyttää, ettei se ole päässyt vielä hajoamaan toi jääkaappipakastin. Niin, vaikka sitä kahvat on levinnyt kuin jokin sen eväät siitä sitten, mutta muuten se on toiminut kuin
kuin junan vessa. Pysynyt, pakastin on pysynyt pakkasena puolella ja jääkaappi on hyvin on ollut hyvän kylmä, että se vetää hyvin kylmäksi kyllä. Että kompressori toimii kuin junan vessa. Enkä tiedä yhtään, minkä ikäinen toi on tommonen vanha suomalainen Made in Finland. Made in Finland. En tiedä yhtään, paljon se on ikää. Ikäisenä vehkeellä, mutta kyllä se aika hyvin on, ikä ja on kompressori toiminut mukavasti siellä. Sieltä alhaalla. Joo, tämmöstä. Ilma on kuin morsian näyttäisi olevan nyt jo. Tällästä. Mutta tämmönen tapaus tällä kertaa, että on se kyllä sääli, että kauan aikaa sitten tehty sopimus on tämmönen sopimus, joka on mustaa valkoisaa, niin sit pystytään siihen kiinnittämään näyttää toteeksi, että meillä on tällainen sopimus ja me mennään näillä sopimuksilla. Ja siihen ei voi mitään muuta sanoa, kun jos asia on näin, niin ne menee sillä asialla. Että näin. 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 Mutta semmoista. Mites teillä muilla on mennyt tämä sunnuntai sitten? Meikäläisen on mennyt ihan mukavasti mennyt sunnuntai. Joo. Sunnuntai on mennyt meikäläisen osalta ihan mukavasti. Joo, meikäläisen on nytte. Vaihdoin tuohon otin taas alkuperäisen rannekkeet käyttöön. Ja tuommoinen on meikäläisen nyt toi kellotaulu. In the space. Ja toikin pyörii tuossa toi. Tuommoinen avaruuskukkeli pyörii siinä näytöllä mukavasti. Mut sellaista. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille ja eiköhän se tästä taas mukavasti mene taas tääkin päiväni. Ei muuta kuin oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Ja pidä lippu korkealle ja tanko liukkaana, jos ei omat riitä ja pitäkää toisistanne huolta. Ei muuta kuin mennään tästä iltaa kohti. Vihreätä linjaa mentiin vaan. Että semmoista. Katsotaan tänne pitkälle, kuinka tää zoomaa. Kattokaa nyt, kuinka tää zoomaa. 90-kertainen zoomi tässä. Tässä Panasonicissa. Mukava zoomi tässä Panasonicissa on oikein, kun tätä zoomaa mukavasti, kun katsotaan, niin on kaukana. Sitten kun se on kaukana, kattokaa nyt, kun se on kaukana, ja sitten mennään takaisin tonne. Niin. Se on ihan kuin vieressä olisi. Näin. Mutta näin, nyt kun mennään tuonne. Kun katsotaan tätä pusikkoa tuolta. Sitten mennään kauemmas. No, ilman kautassa on kaukana. Ja näin. Mut joo, ei tässä nyt sen ihmeempää. Tällä eväillä eteenpäin ja ei muuta kuin
oikein mukavaa keväistä ja kesäistä, tai kesäistä sunnuntaita kaikille, ja kohtahan se alkaa se kesä sitten. Virallisesti voi sitten nostaa käden pystyyn ja sanoa, että nyt on kesä 2021. Näihin kuviin ja näihin tunneleihin.